mä huomaan, että Volvo-kulttuuri on menossa huonommaksi. Mutta vanhemmat on kuolemassa. Me kuulutaan vanhempaan sukupolveen. Sä voit tuolla sun kallissa autos polveen. Kun pitää meidän ohi aina yrittää polkea. Et sä tunnite miten ja sotke niinku. Edelleen aina kulli sun poskel. Mitä edelleen aina kulli sun poskel. Sä voit asua sun kartanossa. Meillä on 4 pyörää meidän lompakossa. Asutaan sentään tien päällämme kartanossa. Mitä teillä on? En mä osta. Vaikka olis rahaa joskus homma ekoauto, niin otta se päälle vaan kunnollisen vetoauto. Kun avaat moottori ja alat vaan tuumiin, niin mä käännän vaan syvemmälle ruuviin.